Nibakos vastaa mailattomat Seinäjoelta ja värikkäiden vaiheiden jälkeen mailattomat otti kauden ensimmäisen voittonsa maaleen 7-9 ja tässä on vierasjoukkueesta haastattelussa kolmen maalin mies Martti Lamminmäki. Varmaan maistuu tuo kauden ensimmäinen voitto. No joo, maistuuhan se, että ollut pari peliä silleen tiukkaa maalihäviöä, niin nyt tuli hyvä voitto tähän kohtaan. Niin se varmasti on henkisesti aika tärkeä juttu, kun se kauden ensimmäinen voitto tulee, että ei mene liikaa tuonne korvien väliin. No on se kiva avata pistetili, niin sitten on siitä hyvä jatkaa pelaamista ja ettei ihan nollis olla. No miten sitten oma peli? Kolme maalia, se varmaan maistuu, mutta se joukkueen voitto on tietysti tärkeämpi. No joukkue oli hyvä. Itse sain pari maalia siitä tehtyä, niin kaikki onnistui, niin sillä voitettiin joukkueella. No mitä sanot, mikä tämä homman ratkaisu oli? Nibakos alussa oli aika unessa ja pääsitte hyvin pelin kiinni. No joo, nipparit lähti kakkosveskalle, että en tiedä kuinka harkittu se oli ja sitten mutka tuli toiseen erään, mutta jatkettiin samaa peliä, niin hyvin kävi. Ja teillä tänään kyllä tuo viimeistely oli aika hyvällä tasolla, että kohtuullisen hyvällä prosentilla teitte kuitenkin maalit. Joo, viimeistely oli hyvä, että ei mitään kauniita maalia, mutta kaikki lasketaan. No nyt on ensimmäinen voitto otettu, mikä on teidän tavoite tälle kaudelle? No siinä keskikastis, että ei ainakaan vipoja. Kaikkiin peliin lähdetään voittamaan. Hyvä, kiitos haastattelusta ja onnea tuleviin peleihin. Joo, kiitos.